Moikka vaan kaikille! Eli mä ajattelin tänään, että mä vähän puhuisin teille suomeksi, koska monet teistä halusivat, että mä teen enemmän videoita suomeksi. Eli tänään on keskiviikko ja mä oon ollut Suomessa tasan viikon nyt. Joo, mä tulin viime keskiviikkona tänne takas Suomeen Lontoosta. Niin, eli viime viikolla mä lensin Skotlannista Lontooseen ja olin siellä pari päivää parin ystävän kanssa. Ja ei hyvänen aika, kun me päästiin sinne hotellille. Mä oikeesti luulin, että mun pitää sit nukkuu lentokentällä, kun meitä oli 3. Ja sitten me sanottiin heille, että joo, me tilattiin 3 hengen huoneen. Sitten ne sanoi meille, että eihän 3 voi olla samassa huoneessa, teillä pitää olla 2 eri huoneet. Ja sitten me sanottiin, että kun me varattiin tää huone, niin me laitettiin siihen, että meitä on 3. Ja sitten niinku, siinä ei ollut mitään ongelmia ennen kuin me päästiin paikan päälle. Sitten ne vähän katsoi meitä, että no, jonkun pitää sitten tästä lähteä, että vaan 2 saa jäädä tänne. Ja sitten me oltiin niinku vähän niinku, what the... Ja siitä me vähän ihmeteltiin siitä vähän aikaa, että no, et pitääkö meidän sit kaikki lähteä, jos yksi meistä ei pysty jäädä, niin lähdetäänkö kaikki sitten tekemään sieltä. Niin sit vähän ajan päässä, kun me oltiin juttelemassa, mitä me aiotaan tehdä, niin sit se tuli sinne ja sit sanoi, että no onhan meillä yksi huone, missä on 3 sänkyä, ja meillä oli niinku, tämän kaiken jälkeen te sanotte meille, että teillä onkin sit huone, missä on 3 sänkyä. Mä en tiedä, mitä ne yritti siinä skämmailla, mut kuitenkin vähän positiivisemmalla fiiliksellä, niin mitäs me tehtiin Lontoossa? Me vähän käveltiin. Se eka päivä, kun me mentiin, me oikeasti vaan käveltiin siellä ympäri. Me mentiin sinne Trafalgar Square, me nähtiin yksi musikaali. Mut sit seuraavan päivän oli oikeasti ihan parasta. Me käytiin siellä Harry Potter studiolla. Se Warner Bros. Harry Potter Studio Tour. Oh my god, what a dream come true. Oikeasti mä oon oottanut, että mä voin päästä sinne kiertelee 5 vuotta ainakin. Tää paikka ihan oikeasti on ollut niinku ihan siellä lista ykköspaikka, mihin mä oon halunnut päästä käymään. Mulla on ollut nää liput ehkä pari kuukautta nyt ja joka päivä mä oon niinku äksannut niitä päiviä, että milloinkas mä pääsen Lontooseen, päästä Harry Potter studioon ja sitten mä pääsinkin ja se oli oikeasti ihan kaikki mitä mä toivoin. Ja sit kunhan tää Draco Malfoy on niinku ihan mun lemppari, niin siellä mä sit juoksentelin yhdessä Slytherin paikasta toiseen, niin joka ikinen pikku Slytherin juttu mä niinku siellä täysin juoksen sinne ja otan pari kuvaa. Ja kun mä sanon pari kuvaa, mä tarkoitan niinku 100 kuvaa. Ja sit mun kaveritkin joka kerta Draco Malfoy jossain kyltissä tai jossain jonkun sen hiukset tai sen puku tai jotain. Ne oli ihan heti sinne, Katja, tuu tänne! Ja sit mä siellä juoksen, Draco! Oh, oikeesti ihana. Draco on niin. Ja sit mä sain kokeilla butterbeeria ekaa kertaa. Se oli oikeesti niin paljon parempaa kuin mä luulin. Se vaahtomainen osuus sen juoman päällä. Se maistui mun mielestä vähän semmoiselta voin makuiselta kermavaahdolta. Ja se oikeesti se kuulostaa aika kauhealta, mutta se oli mun mielestä aika hyvää loppujen lopuksi. Ja sit se juomakin oli semmonen vähän raikkaan makunen. Et se ei ollut yhtään niinku oluen makunen. Ja sit mitäs me tehtiin? Siellä oli se Number 4 Privet Drive, joka on se paikka, missä Harry asui, kun se oli pieni sen Muggleseen luona. Sitten siellä oli se Night Bus, joka siellä on oikeasti ihan kaikkea. Ja sit siellä pystyi nähdä niinku Voldemortin ja sitten tämän Dobin. Mä oon nyt lukenut nämä kirjat englanniksi, niin mä en tiedä mitkä niiden nimet on suomeksi. Mut kuitenkin siellä oli kaikki nämä Snapes, Potions Class and Dumbledore Office. Ja kaikki nämä paikat oli ihan mielettömän makeeta nähdä se niinku oikeesti niinku olla siellä. Ja oikeesti. Me oltiin siellä varmaan 3,5 tuntia, melkein 4 tuntia. Mä olisin kyllä ihan varmasti voinut olla siellä 10 tuntia. Seuraavan kerran mä kyllä menen sinne takas ja sit mä vietän siellä ihan koko päivän. Mä niinku paan sivuun semmosen ihan kokonaisen päivän, että mä vaan siellä oon. Ja sit sen jälkeen mä tapasin yhden mun YouTube-kaverin nimeltä TJ. Sen kanava on Foodish Beauty. Ja se on nyt mun 3. YouTube-kaveri, joka mä oon niinku tavannut oikeassa elämässä. Se on aina vähän semmonen tilanne, että kun oikeesti on kattonut jotain niinku tietokoneesta, tai puhelimesta tai missä vissiin kattoo näitä ihmisiä. Ja sitten ne on tämän screenin takaa. Mut sit kun oikeesti näkee ne niinku livenä, se on niin outo tunne. Se eka 5 minuuttia, kun vähän kattoo niitä ja sitten on niinku, siinäs ne on, niin ne on oikeesti just tossa mä voin niinku koskettaa. Se on semmonen vähän outo tunne. Vähän sama kun mä näin ton Adam Lambertin ekaa kertaa niinku livenä, niin mä olin vähän niinku, että siinä se on. Ja sitten kun me saatiin kuvakin sen kanssa, niin se ei oikeasti tuntunut oikealta.
se oli vähän niinku, että onko se oikeasti tossa vai niin onko tää mun mielikuvitus, mut kuitenkin. Mut joo, kuitenkin nyt mä oon täällä takas Suomessa, mä oon täällä varmaan, tai en varmaan, mä oon täällä vielä pari viikkoa ennen kuin mä lähden takas Skotlantiin tekemään mun loppukokeet. Mut joo, toivottavasti tää video on ollut ihan ok. Tää mun suomen kieli vähän ruostuu nyt, kun mä en käytä sitä melkein yhtään tuolla Skotlannissa. Niin se joskus vähän tuntuu, että mun sanat vähän... Niin mä käytän vähän finglishia vähän enemmän. Mutta joo! I guess that just about concludes this video. Until next time.